Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pysyvään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteor, ja tänään pelataan tätä kakkosta, ja mukana pelaamassa on Killer 7. Hei. Yksikkoillamme 7 Piv. Moi. Rarriks. Moi. Ja Kossios. Häh, mä en oo mitään koskaan pelannut tällä. Roo. No se jää pakiin niinku turhaa. Älä yritä ottaa niitä tästä, ettei osaa. Ei rikkohan, hätistin kärpästä siitä. Aha. Mulla kaks lähes sitten. Iol on parempi damage kuin mulla olkaa. Ei! Ei riitä range, kun it blokkii mua. Muun muassa. Oliks se mukaan nopeampi? No ei, mä oon sua nopeampi. Joo, sori. Se kuolee, se kuolee, se kuolee! Jos mä nyt kuolen, niin se on sun vikas. Jos sä nyt kuolet, niin se on vippi. Niin vippi on traitor. Niillä on vissiin vaan. Jos mä puhun hetken, niin se on vippi. Toi heittää uutin varmaan. Joo. Huomasitko sä se heitti uutin? Joo, toki heittää uutin. Joo, huomasin. Ja se jää heittää kans uutin. Niin mulla oli uutin, mä käyttäin. Suoraan sanottuna 3 uutin. No siinä meni 3 ultia, mutta ei tullut kauheasti niitä näitä haittaa vai että... Mä haluun sen! Ei! Mitä sä... Niin, siinä on koko ajan tiedon, niin valitut muu. Älä huoli, mä kuka ei haluis ottaa toisen tappaa? Oi, meni ultimia! Se on niinku kivoin tasku pelissä. Kerro, mikä päin saa? Oolis! Ainakin kuolee. Se kai se oli ihan hyvä. Niin joo joo joo. Noin. Your bottom tower is under attack. Kato, kun se olisi sanonut speedy boostit siitä, tai siis whatever heistis. Niin olisi. Olis painunut osa. No se olisi kuollut kyllä suultiin. Niin niin, siis sit mä perustelinkin just, että miksi mä käytin mun uutin. Niin. Yritin selittää itselleni, että näin toimit järkevästi. Mä luulen, että se niinku se toimii sillään, että siksi löin sitä, että se... Ei varmaan. Hyppää! Ei mulla uutissakaan. Mitä? Missä se hiton kuri? By the fires of the pit. Porukka, siellä on viisi kuvaa pois. Poisko? Okei, okay, mennään pois. Epin... Vähän myöhäinen mekki. No joo. Tule! Hei, vippi, vippi, ei sun tarvii lähteä mitään. Tuu ottamana! Onko helppo? Mitä? Tappakaa, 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 että antaa mennä. Ei vippi pois. Kyllä hoitaa. Ultivaa, ultivaa, ultivaa. Noin, noin sitä. No oli toi aika hyvä vippi. Kun ne yrittää tappaa mua, ei ne saa mitään aikaiseksi. Kaksi jopain. Mikä ei ole. Paitsi ei mitään. Paitsi kuoleman. Ne saa vaan kuoleman. Ei muuta. Letää toi torni, jos mä vaan pystyn. Okei. Tanka tässä niin. No täällä on joku GM. Täällä on hyvin hiljoista. Ei käy nyt se avitsää. Me kitän. Joo, me. Rökit. Oh shit, nyt mä kyllä kuolen. Ehkä. Joo, kyllä mä kuolen. Niin, semmonen... Siniharmaa semmonen puuhuveli. Tai semmonen. Noin sun näköinen. Mistä se tuntuu? Niin ota semmoset.
syöt semmoseen ja sitten tota, sä saat silti sen stunnin. Niin toi, linkkaat sisään stunnaat ne kaikki. Tossa on sininen puhuveli. Sininen puhuveli. Sininen puhuveli, taas sinne tää. Päällä, on sininen. Mikä se toinen väri on? No, 30, voi helppo. Antaa sen elää sinun kotsikkaan. Varmistin, ettei lisää nyt kato sillä aikaa. Vippekeli. Siis tapoitteko sen? Tuossa. Ei on se siellä. Ei kun toi sähkö. Noin. Tarkasti. Noin, hei tässä nyt. Tässä nyt. Your top tower is under attack. Gänkki. Your top tower has fallen. Vaipparipa kauhute. Come on, nyt fightatkaa, please. Sulle ei sulle tehdä. No ei, kun me ollaan pelissä. Kato. Noin. Se pelaa Doom. Toppi. Mennään yhdessä läpi, kun se on faceless. Nyt mä en ole tehnyt mitään tässä pelissä. The enemy's top barracks has fallen. On vieläkin niissä sekaisissa. The enemy's top barracks has fallen. Come on. Boom! Purchase! Hyvä. Ja vielä hiiro. No. Ääni kuulostaa oudommalta mitä ei. Okei. Se on päissään raita. Mun mielestä. Niinku täällä. Nyt me joudutaan seisille sellalle. Ooo, väistyt. Wasted, joo kyllä. Väistyt. Ai väistyt. Oh jees! Helpoin fightiiki. Aha. Tää loppu. Niin, lyhyt. Jaha. Hup.